Me ollaan Vanajan linnassa ja täällä on Misuno lanseeraustilaisuus käynnissä. Me oltiin äsken tuolla sisätiloissa kuuntelemassa presentaatioita uusista tavaroista, joita tulee. Ja tällä hetkellä mulla on kädessä tässä Misunon driveri JPX EZ, joka on myös lähtenyt tähän markkinoille sillä, että tässä on 8 eri säätöasentoa. Aika odotettu muutos, koska kaikki muut mailamerkit on jo ruvennut lähtemään tähän leikkiin. Ja mä luulen, että tää ehkä voi olla semmonen, joka nostaa Misunon myös puumailoissa sellaiselle tasolle, että kilpailee vahvasti muiden kanssa, koska aikaisemminhan Misuno on tunnettu pelkästään siitä, että tekee hyviä rautoja ja hyviä vetsejä. Ja sen takia meillä onkin tässä ehkä suuremmalla näyttämöllä ensin jo viime vuodelta jatkava MPT4-vetsi. Pääsi jo lyömään näillä kaikilla hetkeksi tossa ja tää on erittäin hyvä perusvetsi, eli näyttää hyvältä. Tuntuu hyvältä, ei ole mitään ihmeellistä, mikä pistä silmää, ja täällä pystyy tekemään just sen, mihin tää on tarkoitettu, eli hyvä vetsi. Sitten raudat, joka on ehkä kumminkin tää kaikkein suosituin juttu Misunolla. Mulle lyötiin nyt vasta lanseerattu MP4 käteen, ja itekin kumminkin pelurina, niin tämähän on kaunis maila. Siitä ei pääse mihinkään, ja heti ekas lyönnissä lähtien, niin fiilishän tässä on pehmeä. Tää on niinku yksi pehmeimpiä mailoja, mitä löytyy markkinoilta, jos haluaa sitä, ja tämä antaa pallolle niin kuin erittäin hyvä palautteen, tai ei pallolle, vaan itselle antaa palautteen siitä, että mitä se pallo tekee ja millaisia lyöntejä mä haluan lyödä. Kyllä tämä olisi niin kuin mun valinta ehdottomasti, jos pelaisin mailoilla. Sitten klubipelaajalle JPX EZ, ja tämä on taottu versio, tästä löytyy myös sitten valettu versio. Mun mielestä erittäin tyylikäs viimeistely, tätäkin kokeilin tossa, ja onhan niin kuin ero kumminkin taas sitten tuohon MP4:een iso, koska se on niin kuin blade ja se on tehty niin kuin pelimiehelle varsinaisesti. Tässä on isompi lapa, anteeksi antavampi. Mutta silti tämä ei anna mitenkään kolkkoa vaikutelmaa lyönnistä, vaan tässä on semmoinen tietty pehmeys, jota vaaditaan rautamailoissa mun mielestä. Ja rautamailojen hinnat pyörii siinä 100 ja 140 euron hujakoilla per rautamaila, eli mailat myydään aina yksittäiskappaleena, jos haluat lyhyet raudat vaikka bladeina ja pitkät raudat puolibladeina tai kehäpainotteisina, niin se onnistuu, ja se on mun mielestä yksi Misunon niinku kans hyviä juttuja. Yeah, you've always been known for producing good irons for good players, but now you have forgiving irons as well for normal players. Yes, but we have a JPX 825 series, 825 Pro and 825 casting iron. Yeah. But on top of that, we add more forgiveness irons. So JPX Easy Forged and JPX Easy Cast. Okay, thank you very much. Thank you. Viimeiseksi tsekattiin yksi bagin tärkeimmistä vehkeistä, eli putteri. Ja Misunolla on tänä vuonna tulossa 4 uutta putteria ja kaikki on samalla värityksellä toimivia, hieman eri mallisia. Aika traditionaalisia, ei mitään ihmeellistä, tosi pehmeä osuma, mikä mulle on ainakin semmoinen, mistä mä tykkään. Ja tähän faceen on tehty pienet tämmöiset urat, jotka sitten helpottaa pallon liikkeelle saamista. Ja mun mielestä tämä on ollut Misunolta oikein onnistunut päivä ja paljon lanseerattu uutta ja paljon varmasti mielenkiintoa tulevalle kaudelle. Ja me lähdetään tästä jatkamaan kohti seuraavia haasteita.